sitten tuonne keräilyyn niin taustajoukkoina. Lippu elantaa ja sitten lähdetään ja sieltä lähtee nyt todella hienosti. Innolla lähdössä liikkeelle ja niitä wilppiä sitten pääsee tulemaan. No, olla kyllä ja Hiltunenko siellä tulee. No katsotaan nyt sitten. Elikkä näin siellä 2.4 lähtee Jari Hämäläinen ohitukseen ja Hiltunen tosiaan, Veli-Matti Hiltunen Suomen tosi mukavia nuo etuvetokardinaaliluokan kapinat, siellä on kuitenkin erilaista kalustoa. Niin kuin nytkin nähdään, että ulkoa lähdetään roikuttamaan ohi edestä raapivalla. Ja kukas muu kuin Flygman ja ei kun ohi, mutta sitten pyörähdetään ja penkkaa, että pauke käy. No ei mitään, sieltä lähdetään nyt sitten pyrätrykkyen jatkamaan matkaa. Eli hommalla ja työntää kyllä todella tyylikkäästi. Hyvin tulee numero 9 sieltä ja myöskin. Eli kaadetaan sieltä. Pois lippu helahtaa ja sieltä lähtee nyt numero 6. Rauno Malinen hienosti, mutta nyt on hyvin kuvioissa mukana Flygmanin Ville Vietolta etuvetolta. Ja Flygmanin Ville nousee ykköseksi ja nyt lumipöllyä, yksi kappale autoja jää, ei jää, kyllä jää, koska tuplaliput heiluu, tuplalippukäytäntöhän meillä on täällä. Ja näin siellä nyt Ville auto on kisassa tuulilasia myöten kasassa ja seuraavalla viikolla se on sitten viivalla autojen keräystä Pohjois-Karjalan ja Savon alueella Hutikan baari Enon. Ja Hutikan siellä Terravais-Ähtärin ähellys etuveto kardinaaliluokan yöjäviä siellä A-finaalissa. Turvalippu alas, lähettäjän käsi ylällä, lippu elantaa ja sitten kytkin ylös, kun otanakin kytkin elähtee todella, todella hienosti. Kaksi lähtövoittoa ja siellä suoraan tänne näillä lähtövoittoilla tai itse asiassa alkueristä suoraan tuonne semifinaaliin ja semifinaalista sitten tänne A-finaaliin. Eli siinä nyt sitten Pulkkinen tuo letkaa, kasvattaa kaulaa. Siinä pikkusen lumi pölähtelee jo tuolta radalta ja hyvin tuntuu Pulkkisen kalusto liikkuva. Mutta mitä tekee Rautiainen? Rautiainen lähtee haastamaan sinne. Vaikka kuin
kuinka paljon Iskä Eskä, Suatti Kärkinen, Aleksi Marjaniemi, Moottoritie, J. Viitikko, tuo melkoinen veijari, jokkisristeily, Tietovisa on viides sija, jokkisristeilyhän oli se mahtava perinteinen tapahtuma, kolmea kierrosta ajetaan ja Pulkkinen kasvattaa nyt sitten kaulaa, pääsee sinä ajamaan omassa yhdessä yksinäisyydessä ja paikalla. Pystyykö pitämään paikkansa? Pystyy. Nyt hierotaan poski poskea vastaan ja nyt kiilataan siellä sitten siihen, että Rautiainen ja Hämäläinen päälippupisteen kohdalla joutuvat keskeyttämään, tai itse asiassa menevät penkkaan, mutta pääsevät jatkamaan sieltä. Kakkoseksi nousee numero 9, Niko Rissanen. Kolmantena numero 11, istumaan peliin neljättenä. Siellä Jouni Rautiainen pääsi siitä irti tuosta lentosta ja sitten Hämäläinen seuraavana. Siinä tehtiin aivan poskia vasten, kukaan ei antanut kummaakaan periksi ja se tiesi sitä, että siinä mentiin tuonne penkkaan. Tuossa kolme kierrosta nuorten A-finaali. Viekö nuorten luokan voiton täällä Talvi JM:ssä Pieksämäellä, Santtu Huttunen, Santtu Timperi, Ellen Huttunen, Etupöytälaakso, Atro Kärkinen, Väinö Haatainen, lippu heilattaa, sieltä lähtee numero 26, Etupöytälaakso todella hienosti, hyvin lähtee 21, Santtu Timperi, nuorten Suomen mestari, tuosta kakkosravalta, eli näin painetaan. Ja kiekkotermiä käyttääkseni, eli siinä kolmonen, kaksuuttonen ja kaksuuttonen. Kärkinen pääsee siitä irti, Timperi pääsee siitä irti ja kyllähän sieltä tuo kaksi kutonen Eetu Pöytälaaksokin pääsee irti. Kaikki ottivat hyvän lähdön, pikkusen mentiinkö sitten ylikovaa tuohon eka mutkaan, koska siellä kuitenkin sitten kolmelle tie nousi niin sanotusti pystyy näin sieltä. Ja kuitenkin nyt sitten 6-1 Väinö Haatainen tuo letkaa, numero 5-1 Santtu Huttunen on siinä kakkosena, Ellen Huttunen kolmantena, Atro hakee hirveätä vauhtia, Atro Kärsinen Joensuun hevautolla kelpo perää ja Röömöllä muutama kalusto ottaa siitä kiinni kakkosen Ellen Huttusen ensimmäisenä, 2-6 hyvän lähdön ottanut Eetu Pöytälaakso lähtee ajamaan myöskin takaa tuota letkaa, kolme kierrosta vielä ennättää tapahtua mitä tahansa tuossa. Toivottavasti ei kuitenkaan mitään dramaattista, nyt siellä Kärkistä ohitetaan, siellä Timperi menee Kärkisen Atrosta ohi tuolla takasuoralla, kun 6-1 Väinö Haatainen tuo letkaa sitten. 5-1 Santtu Huttunen tuolla Väinön vaihtoehtoja. Tosiaan on siinä ja nyt siellä sitten 6-3 Atro Kärkisen kalusto hyytyy tuohon päälippupisteen kohdalle, eli siinä ilmeisesti teki sitten vähän kipeätä hänelle, yrittää sieltä autosta pois, kun siellä nyt huutolippu odottaa, se odottaa Väinö Haataista. Väinö Haatainen vie tämän nuorten finaalin nimiinsä, numero 5-1 Santtu Huttunen kakkosena, 6-2 Ellen Huttunen kolmantena ja 2-1 Santtu Timperi nousee sieltä neljänneksi. Näin tässä nuorten finaali ajettu ja Atro Kärkisen kalusto hyytyi tuohon päälippupisteen kohdalle, eli ennen maalilinjaa. Sitten sieltä tulee vielä 2-6 Eetu Pöytälaakso, Pöytälaakson Eetu Suonenjoen kaveri.
kuljetus A, suomalainen JM Nuorten 10 muassa. Kun mennään lähtöön 9, eli lähtö 9, 11 Paltaisen naisten 6, muun muassa Sanna Keihänen siellä, Marika Hirvonen näin sieltä lippuhelattaa, Koljosen Susanne lähtee hyvin, mutta hyvin lähtee Kärkkäisen Sari, ottaa tuon Nissanin edestä haavilla 3 kierrosta, eli 3 kierroksella mennään ja naisten finaali kyseessä. Susanne on ykkösenä, mutta Sari tulee kyllä kovaa, ottaa Susannen kiinni siinä takasuoralla, sivaltaako siellä sitten tuolla takasuoralla ohi, uskaltaako mennä tuonne varikko, niin sanottuun varikkokaarteeseen, joka ei ole kyllä ihan varikon lähellä, mutta tuolla tuon könkään vastapuolella, lähteekö yrittää ulkoa roikotusta, hakeeko kuinka kovan vauhdin tähän pääsuoralle tullessa, edestä raapivalla pystyy menemään vähän toisenlaisilla linjoilla, siinä olisi nyt saumalatoa menemään vauhdilla, 3, Sanna Keihänen tulee siellä, myöskin pohjoisen ohjellaan tuolla korolla, näkyy siisti, korolla on tuo, ne ajottinsa ainakin toistaiseksi siistin loppukesästä, kun se aikansa kisoja kiertää, niin se on kuin perunapussilla hakattu, mutta ei siinä mitään, näinhän se ainakin nyt näyttää tosi nätiltä ja kyllähän tuo sellainen nostalginen auto on tuo teini Korolla. No, joka tapauksessa näin sieltä tullaan nyt sitten viimeiselle kierrokselle. Lähdetään, Susanne tuo letkaa, mutta kyllä Sari kyttää, härnää. Lähteekö hakemaan ohitusta? On taas aivan siinä Susannen olemattomassa takapuskurissa kiinni. Susanne on pikkusen ajoutunut ja pitkäksi, mutta himmas selkeästi lähti jarruttamaan. Ei halunnut pelata siinä upporikasta rutiköyhää, työntää kärsää tuonne väliin tuossa, eli on kakkosena. Koljosen Susanne on hakemassa nyt voittoa tästä talvi-JM:n Pieksämäen urheiluautoilijoiden talvi-JM:n naisten luokasta. Vielä viimeinen 127 metriä ennen tuota helpottavaa ruutulippua ja näin tullaan ja Susanne Koljonen vie tämän naisten luokan siitä nimiinsä, Sari Kärkkäinen 2, Sanna Keihänen 3 ja 4 tulee sieltä Marika Hirvonen, Joensuun leidi tuolla Fixus Autonilsiä eskortilla. Näin naisten lähtö 10 eli naisten finaali ajettu ja seuraavaksi sitten siirrytään tuonne senioreitten lähtöön, eli itse asiassa nuo numeroin nyt oli sitten se, että heillä on tuolla TFP Motore Imp numero 15, Jari Kallanto, Suonenjoki, Sotkamon porakaivo, Kupla ja Jorma Keurulainen Pieksämäen urheilautolle, Seat lippu heilattaa ja Veli-Matti Hiltunen lähtee sieltä. EVP elää vaimon palkalla suunnittelu insinööri Leppä Virralta, asennusjoukkoa, 10. Ei riemulla rajaa, kun Kuplalla ajaa. No nyt ajaa kyllä Vellu Impillä. No ei mitään, ei se ole häpeä. Näinhän sitä sanotaan, että sääli on ilmaista, mutta kateus täytyy ansaita. Nopea kalusto, mutta on kakkosena siellä, nimittäin Hämäläisen Jari kuittasi. Ja siellä muuten vähän pölähtää tuossa kärkiauton takana, mutta ei mitään, siellä sitten hajun perusteella mennään ja siellä sitten tuntuu, että se nyt hyytyy ihan selkeästi, mutta ei sitten varikolle samaan tien tuolta. Näin, Kallanon Jari keskeyttää, eli numero 15 Jari Kallanto tuonne varikolle ja kyllähän sieltä nyt Jari Hämäläinen, pitkän linjan autourheilija, parturi Kampaamo,
VV:llä letkaa, hyvin laulaa Kuppelwagen siinä, numero 19 veli-Matti Hiltunen siinä kakkospaikalla, sitten kolmatta paikkaa, sitten numero 11 Juha Helenius on siinä seuraavana kolmatta kuplalla, käy siinä Keurulaisen Jorman kanssa melkoista vääntöä, kun siellä nyt sitten viimeinen kierros alkaa. Hämäläisen Jari tulee ykköspaikalla siellä ja sieltä nyt Ransu on ottamassa vähän tai otti vähän kiinni tuota kakkosena olevaa kuljettaja Hiltusen Vellua, kun Jari Hämäläinen senioreitten A-finaalin ykkösenä, eli senioreitten A-finaalin voitto menee Jari Hämäläiselle ja kakkospaikka meni siinä nyt sitten Hiltusen Vellulle ja loput tulevat sitten siinä Ransun johdolla. Näin homma tässä etenee, eli näin senioreitten A-finaali ajettu. Ja seuraavaksihan me siirrymme sitten pienen hengähdystauon myötä tuonne etuveto kardaanilainen ledi esimerkiksi. No niin, näin sieltä. Näin lippu heilahtaa ja sieltä lähtee numero 9, lähtee todella hienosti Nikorissanen, mutta hyvin menee Kauppisen Kimmo. Nyt kimppu, pidä se sisärata, pidä sisärata. Kakkosena kuitenkin hyvin lähtee siellä myöskin sitten haastoon Kimmo Piironen tuolla BMW:llä väkivahvalla Pemarilla, kun sieltä kärki tulee ja nyt näyttää kyllä siltä, että siellä Niko Rissanen, Syvärinlahti Racing UA, Fiksus Auto Nilsiä, Eskortilla pitää ykköspaikkaa, eli on siinä ykkösenä, mutta Kauppisen Kimmo kyllä hyvillä linjoilla tulee, ei heittele tuota kalustoa, vaan onko pito sitten parempi, hyvin tuntuu liikkuva ja hyvin liikkuu Pemari, mutta näpistö tulee myöskin tuo pitoista vaiheessa menossa, kun painetaan sitten tuonne takasuoralle. Aurinko paistaa kultaa tätä suorituspaikkaa tässä ja mukavasti A-finaali. Kardaanin luokka viimeinen lähtö ja nyt siellä ollaan sitten Kimmo taas aivan tuolla varikkokaarteessa tuon Rissasen Nikon numeron 9 periskarvoissa kiinni. Eli näin tosiaan siinä viimeiselle kierrokselle lähdetään. Nyt ei passaa kyllä tehdä Nikon, Rissasen Nikon yhtään virhettä tuossa kuin siellä. Tuolla takasuoralla sitten numero 3 härnää siellä Janne Koivisto kovasti tuota Piirosen Kimmon Pemaria kelpokerää ja Pemaria ja Villellä tosiaan tuo vetoakseli taitaa olla ei vedä ja nyt on siellä rinta rinnan tulossa ykkös-kakkospaikalla. Kyllä siellä pitää vielä tuo Rissasen Niko tuon ykköspaikan, mutta Kauppinen kyllä oli aivan siinä. Sanoisin, että oli jo välillä niin 5 senttiä keula ohi tuosta Rissasesta, mutta oli niin kuin huonommalla paikalla siellä, eli ei päässyt siitä kuoleman paikalta sitten syöksähtämään. Hienosti siellä Niko Rissanen vie ykköspaikan siitä nimiinsä etuveto kardaanin luokassa. Näin arvoisat paikalla olijat, kisa hoidettu kotiin, hienot kisat, todella vähän lippuja, pari vilppiä. No nyt saa sitten, pääsenpä sanomasta, Janne Koivisto mustavalkoinen syy perään ajo. Janne Koivisto numero 3 mustavalkoinen, eli varoitus.